Mitäs sitten arvelit, että menikö sillä lailla niin kuin olettaa voisit? Tai mä oletin, että se olisi ehkä vähän nopeammin palautunut niistä räminöistä ja muista. Aivan. Niissähän sillä vähän meni. Ja sitten se pimeä huone, niin se vaan toljotti siellä silleen. Että se ei niinku, tuntui, että se ei niinku tajunnut, että mitä sen pitää, en tiedä. Mutta joo. Sillä oli vähän mieli muualla. Kyllä. No laukauksista liikkeelle, niin laukaus varma, vaikka se oli tuossa viimeisenä ja sehän oli nähtävää, että sillä oli jo vähän tiukalla paikat tuossa välillä, mutta se niistä kuitenkin klaarasi itsensä hyvin läpi. Ja alkuverryttelyssä ja miksei koko ajan, niin se on onneksi hirveän hyvän tahtoinen ihmistä kohta. Ihminen ei ole sille mitenkään paha, että se on hyvän tahtoinen luoksepaistava avoin, vaikka sitä uhataankin, niin sen jälkeenkin. Äärettömän rehellinen koira. Se ei voi kuvitella, että ihminen sille aiheuttaa mitään pahaa. Joo. Ja se on ehkä hyväkin. No sitten tuo, mikä sitä vähän vaivaa, niin sille jää kaikki epämiellyttävä mieleen. Ja se muistaa ne erittäin hyvin. Sen tähän se tuo tynnyri oli paha ja haalarikin oli paha. Ja ne niin kuin pysyy mielessä vielä tuolla pimeässä huoneessa. Ne oli mielessä. Ja siksi se on, kun sillä on niin hyvä muisti, niin se on -2 pehmeä. Joo. Se on, sen tähden se muistaa. Sitten tuo temperamentti, väistöjen suunta, väistöjen nopeus. Tynnyrillä oli niin kuin hyvä väistö, eli erittäin vilkkaan koiran väistö. Se oli pitkä ja olisi jatkunut kauaksi, mutta viime rupesit jarruttelemaan. Joo. Muutenhan se on, niin kuin tässä, niin se ei fyysisesti osoita mitään semmoista kauheita sähäkkyyttä eikä mitään, mutta sitten kun tulee ja se on pikku kuormassaan, silloin se lähtee suuntaan A tai B, että minkä se lähtee ja lähtee nopeasti. Ja sen verran on massaa mukana, että kun itse koet, niin lähdet mukaan. Sui rattaa talla ensimmäistä kertaa, kun tynnyri pyörii. Erittäin vilkas. No hermot, sillä oli hermojännitystähän se otti painetta tässä testiaikana, mikä näkyy siinä, että se rupesi jumittumaan vähän ja ei palaudu. No se oli osittainen palautumattomuus tuolta pehmeydestä, mutta kyllä sillä oli hermostokin tiukalla, että se näki, se rupesi melko isona suu tuossa auki ja kieli leveänä ja se läähätti valtavasti. Paineita oli, mutta sikseenkin se kasasi itsensä, kun se pääsi vähän kävelemään tässä osasuoritusten välillä, niin se palkittiin sillä, että se on +1 hieman rauhaton, että se ei aivan mennyt miinukselle, se on ihan siinä kiippakaappa, että onko se miinuksella vai ei. Se on nyt koiralle eduksi merkattu +1 hieman rauhaton. Sitten tuo taisteluhalu, leikkimishalu, kamppailuhalu, no sitä sillä on, mutta se on +2 kohtuullinen. Ja se on hyvä moottori, sillä se lähtee ihmistä vastaankin tai ihmisen kanssa taistelemaan, leikkimään. Siinä on paljon leikkimисhalua. Siellä ei ole aggressiivisuutta ihmisen kanssa leikkiessä, siinä ei ole mukana. Niin sen tähden se ei ole niin kuin puhasta taistelua, mutta se on niin kuin taisteluhalu. Ja se on +2. Puolustushalu, kun teidän pientä laumaa kohi hyökättiin, niin se sanoo, että kyllähän on tässä ja pitäisi puolustaakin, mutta kun ei ole oikein palikoita millä tehdä sitä, niin se jää pieneen +1. Sen halu on puolustaa. Sehän on semmoinen ominaisuus, että jos sitä ronkitaan, niin sitä saadaan sieltä vähän tulemaan, kun siellä on pikkuinen ripe on olemassa niin kuin silminnäistä. Terävyys, kun se on yksin sitten tuolla seinässä ja se ihminen käyttäytyi uhkaavasti sitä kohtaan, niin se oli jo niin tukossa siinä vaiheessa pimeän huoneen jälkeen, että se tunti jo alkujaankin seinässä olonsa hirveän epämiellyttäväksi. Se teki muutamia kovia väistöjä siinä ja sitten kun siihen pikkusen uhkaa pantiin, pikkusen kuormaa sille lisättiin, niin se yhden reippaan väistön tekijä lopetettiin siihen. Ei sieltä olisi mitään tullut, koska sillä ei ole aggressiivisuutta ihmistä kohtaan. Ja näin ollen niin se on pieni, ilman jäljelle jäävää hyökkäysalue. Ei sitä tarvitse kyllä pelätä, että se olisi epärehellinen. Se on rehellinen. Kun ei ole uhkaa eikä mitään, niin se tulee synliin vaikka ja nuolleen naamaan. Se on sillä lailla turvallinen. Toimintakyky, se rohkeus. Kelekka mittasi tuossa pienen uhkan jälkeen. No vähän aikaa kesti ennen kuin se otti siihen kontaktin. Ensinhän se taisteluhalullaan piti itsensä kurissa, sillä oli häntä hyvin antennimaisesti pystyssä pitkään aikaa, mutta sitten kun tuli uhka tarpeeksi lähelle, kelekka
antenni putosi alas ja sitten pimeä huone oli mikä oli, että siellä se jumittui, mutta niin sen rohkeudessa on U-pelo, eli se on -1 pieni. Joo. Ja nyt sieltä tuli tästä rohkeuden puutteesta tai pehmeydestä ne miinukset, sieltä tuli kaikkiaan 31 miinusta ja plussia oli 117 ja loppuun kotiin viemisiksi on 86 pistettä. Eli ainutkertainen toimitus sen koiran elämässä oli tämä. Kiitos.